Noin, kerros vähän kuka sä oot ja mitä sä harrastat? No, mä oon Välimäen Asseri ja perustan Noormarkun Nopsaa, mä oon 400 metrin juoksija ja oon tosiaan 20 vuotta aika lailla yleisurheilua harrastellut. Semmonen kaveri tässä istuskelee. Mitäs noita meriittejä, vois sanoa parhaimpia saavutuksia viime aikoina sulla on tullut? Varmaan päällimmäisen on niinku viime kesä Kalpakisojen kuoppeen 400 metriltä ja Ruotsiottelussa paras suomalainen 400 metrillä. Ja sitten lajivoitto 4 kertaa 400 metrin viestistä ja sitten edelliskesänä voitiin ensimmäisen nuorten suomenmestaruuden. Sekin on semmoinen jäänyt itselle niin vahvasti mieleen, että se oli semmoinen hieno juttu kanssa. Joo, ja toi sun aikahan oli 400 metrillä viime vuonna, niin kun sä rikoit isovelis Matinenkan, se oli makee. Se oli tietysti semmoinen hieno hetki itselle ja semmoinen, mistä niinku pitkä on haaveillutkin, että sen pystyy niinku rikkomaan. Ja sehän oli kautta aikojen Suomen 9. nopein aika, aika huikea. Ja toisteksi nopea 2000-luvulla. Niin, että se on tosi kova aika. Se on ihan kova aika. Hyvin on mennyt. Hyvin on mennyt. Ja me tosiaan aloitettiin sun kanssa nää Joyful Air palautuslahjahomma yhteistyö viime kesänä, niin siitä vähän, että mitä hyötyä sä nyt on saanut näistä palautumislahkeista tähän sun hommaan? Ja kyllä se selkein homma on siinä, että niin jalat tuntuu tosi paljon kevyemmiltä. Aina kun on tehnyt kova reeni, sitten on palautushousuissa, niin jalat tuntuu tosi kevyiltä semmoisella, niin että jaksas lähtee niin tekemään uuden treeni jopa. Kun on hetken, sanotaan tunnia vaikka makoilun näissä, niin on semmoinen tosi palautunut olo. Se niin tuntee kropassa. Se on aikamoinen, koska huipulla kun treenataan, niin siinä taiteillaan koko ajan sen palautumisen kanssa. Koska treenejä on paljon, niin se on iso asia, että pääsee siitä palautuu. Ja onko sä pystynyt mielestäsi tekemään kovempi tasoisempia treenejä, kun sä käytät näitä? Siis kyllä ehdottomasti, että se just tavallaan kun pystyy palautumaan nopeammin treeneistä, niin kroppa on valmiimpi, niin kyllä se vie sitä kokonaiskuvaa eteenpäin. Niin kyllä se vaikuttaa myös siihen, että pystyy tekemään kovempiakin treenejä ja saa tosi paljon tehoa enemmän kropasta. Se niin kuin on ihan selkeä. Se tehon määrä, mikä kropasta irtoaa, niin se on niin kuin mennyt eteenpäin niin kuin näiden ansiosta. Miten sitten aina puhutaan hermosto, nukkuminen, uni, tämmöinen kehollinen ja mielellinen rauhoittuminen. Oletko sä kokenut näistä, että sä oot saanut näihin asioihin hyötyä näistä? Ehdottomasti kyllä se niin uneen varsinkin, että tavallaan jos ajatellaan illalla, oot tehnyt vaikka 2 kovaa treeniä aamusta ja illalla, kroppa on vähän silleen, käy ehkä kierroksilla, jalat on levottomat, niin tunti ennen kuin menee nukkuu tai on tunnin näissä makoilee ennen nukkumaan menoa, niin kyllä niin kroppa tavallaan se rentoutuu ihan eri tavalla ja vaikuttaa myös siihen, että saa unen päästä paremmin kiinni. Ja vaikuttaa myös unen laatu, ettei heräile öisin. Sen mä oon kanssa huomannut. Erittäin iso asia. Kun palautumiseen, niin uni on se ykkösjuttu. Se on se ykkösjuttu, nimenomaan. Mitäs kuinka usein sä nyt teet niin kuin päivä kautta viikkotasolla? Tai sanotaan nyt päivätasollakin. Niin näissä? Niin, näissä palautumishousuissa. Keskimäärin päivässä varmaan semmoinen 2-3 tuntia. Tänäänkin mä olin aamusti 1,5 tuntia makoilin ja ajattelin kyllä mennä illallakin ainakin tunniksi vähintään. Et kyllä se niin parhaimmillaan on ollut jopa 3-4 tuntia päivässä. Et kyllä se on niin mukava. Näissä on helppo olla, tekee samalla kouluhommia tai jotakin vastaavaa, niin ei ne edes huomaa, että on jalassa. Kyllä, 2 asiaa yhtä aikaa. Miten sitten, teekö sä ennen kisaa, jos sulla on vaikka huomenna kisat, niin teekö sä edellisenä iltana jotenkin näillä? Ja jos teet, niin mikä ohjelma siellä on semmonen lemppari? Ja mitä sä haet sillä? Kyllä mä ennen kilpailua on edeltävän päivän. Ja varmaan niin jos puhutaan tästä laitteesta, niin varmaan se 3. ohjelma, missä on 3. Joo, se on se hierova ohjelma. Joo. Sitä mä käytän aika usein. Se on niin semmonen varmaan lemppari näistä. Sitä tulee käydä. Mites sitten, siitä tuli näistä housuista, että sä käytät todella paljon näitä. Ja niitä kannattaa käyttää, koska ne ajaa eteenpäin ja antaa hyvää boostia kaikkeen tekemiseen. Mutta kerro jotain, mitä iso yleisö ei susta tiedä ja mitä kun sä oot kilpailumatkalla sua haastatellaan kisoissa, niin mitä urheilutoimittajat ei sun kysy. Joku paljastus tai paljastuksia. No,
Jos puhutaan isosta yleisöstä, ehkä lähimmäiset ihmiset tietää, mutta isompi joukko ei tiedä, mutta mä oon aika innokas niin viherkasviharrastaja, semmoinen viherpeukana niin sanotusti. Monet sitä ei tiedä, mutta lähimmät ihmiset tietää. Mahtavaa. Ja vihreä on myöskin meidän Joyfulissa tämä väri, että sehän menee sinkissuuteen yksi yhteen. Joo, Ei muuta kuin tsemppiä kisoihin ja kiitoksia.